Hello, hello! Siitä käyntiin ja ehkä näette siinä alussa Iggo.fi pyörähti kuvissa, niin se on minun nettisivujeni taustalla oleva yritys ja todellakin lämpimästi suosittelen, että kannattaa käyttää erittäin laadukasta työtä. Mutta nyt tämän päivän asiaan, eli vieraana Jussi Saramo Vasemmistoliitosta, ja tämähän niille, jotka kenties ensimmäistä kertaa osuvat nyt tähän tämän feedin äärelle, niin tämä on sellainen poliitikkosarja mulla. Täällä on käynyt useita poliitikkoja ja mä oon itse kutsunut tätä tällaiseksi henkilökuvamaiseksi sarjaksi, jossa aika ajoin ampaudutaan, siis lennähdetään tämmöisiin poliittis-filosofisiin sfääreihin. Tervetuloa Jussi Saramo. Kiitoksia. Voitko lähteä liikkeelle tällaista? Mä oon oikeastaan kaikkien kanssa lähtenyt tästä samasta asiasta liikkeelle, eli sun lapsuuden kodista. Kun mä oon tässä kysellyt nyt eri poliitikoilta heidän taustoistaan, niin siellä on tosi paljon vaihtelua sen suhteen, että onko poliittisesti aktiivinen koti vai sitten täysin, tiedätkö, että ei mitään yhteiskunnallista kiinnostusta. Molemmista laidoista löytyy, niin mihin sä asetut tällä sun koti tällä janalla? No aika tarkkaan varmaan siihen puoleen väliin, että meillä politiikkaa seurattiin ja siitä puhuttiin jonkin verran, mutta lopulta aika vähän, että silloin kun tuli vaalit, niin itse asiassa kokoomusta kannatettiin, mutta ei niin kuin muistan kuulleen sellaisia pohdintoja, että ajaakohan tämä kokoomus nyt meidän asiaa, mutta että se oli ehkä vähän myös semmoista, en tiedä kun puhutaan tapakristillisyydestä, niin se oli ehkä myös tämmöistä tapakokoomuslaisuutta. Niin se on niin kuin puolueuskollisuus, mutta oliko sun vanhemmat sitten ylempää keskiluokkaa, että heillä oli syy äänestää kokoomusta? No itse asiassa kyllä ja ei myös tähän, eli mun isän puolelta on pitkä tämmöinen kauppias, pankinjohtaja, niin kuin oikeistolainen historia ihan niin kuin tällä luokka-asemalta, mutta sitten taas mun vanhemmat on siis eronnut mun äiti, mä en tiedä kuinka paljon vitsiä aina puhua muiden asioista, mutta hän nyt sanoi, että nuorena oli tapana kannattaa kokoomusta niissä piireissä, jossa hän oli. Että siihen ei oikeastaan sisältynyt ehkä sen suurempaa semmoista ideologista pohdintaa. Ja sitten taas isäpuoli on erikoissairaanhoitaja ja hänkin, tietysti sairaanhoitajat varsinkin siihen maailman aikaan yleisesti äänesti, muistetaan, että Tehyhän oli esimerkiksi hyvin kokoomuslainen. Mutta että ei meillä niin kuin, on ehkä väärin arvioida, että kaikki kolme lähivanhempaa olisi ollut kokoomuslaisia. Muistan, että meillä oli esimerkiksi ruiskukka, oli jääkaapin ovessa semmoinen magneetti, mutta ei mitenkään niin kuin välttämättä, en mistä minä tiedän, mitä he on lopulta äänestäneet. Niin ja, no, mutta oliko näin, että nämä kaikki kolme, siis eli sun oikea biologinen isä, sitten sun isäpuoli ja sitten äiti, niin kaikki oli vaikuttamassa sun elämässä koko sun lapsuuden ajan? Joo, kyllä. Että mun isä asuu suurimmat osat Brasiliassa kylläkin, että sitten vähän, mutta kesäisin hän oli Suomessa ja että kyllä kaikki oli mukana. Että oli semmoinenkin tilanne, että pelasin koripalloa, niin toinen valmentaja oli isäpuoli ja apuvalmentaja oli isä. Ai joo, tämähän on kiinnostava tilanne, joo. Okei, mutta sulla on täällä on nyt Ville Rydman vieraana, eli aika lailla toisesta laidasta kuin sinä nyt tällä hetkellä poliittisesti. Ja hänellähän oli lapsuudessa kuulema tällainen, että noin 14-vuotiaana hän luki ton Karl Marxin Pääoman, ja sitten oli hyvää vauhtia ampautumassa kohti sitä ajattelua. Mutta sitten isä tuli väliin ja antoi hänelle, mä en muista, oliko se siis, se oli onko Popperin Vapaa-yhteiskunta vai kenenköhän se on, mutta kuitenkin tämmöinen oikeistovivahteinen kirja. Ja tämä oli sitten Ville Rydmanin elämässä tällainen käänteentekijä, joka sitten niin kuin ohjasi hänet muualle. Eli onko sulla kanssa tällainen, että sä oot niin kuin, lapsuudessa, sua on ohjattu selvästi oikealle, mutta sitten on tapahtunut jotain, että sä ootkin ampautunut vasemmalle? No ei, niin kuin sanottu, että oli sinänsä epäpoliittista, että ei meitä lapsia ohjattu poliittisesti valitsemaan mitään, että lähinnä se on, lapsi usein saattaa poimia vanhemmilta. Itsekin muistan tosiaan kuunnelleeni, että niitä pohdintoja, että onkohan tämä kokoomus nyt sittenkään meidän puolella, mutta kun vaalit tuli, niin niitä seurattiin vähän niin kuin vaikka urheilua seurataan. Et muistan itsekin, nyt en ole ihan varmaan näitä, mitä itse muistaa tai mitä muistaa, että on kerrottu, mutta Pertti Salolaista kovasti olen kannattanut niin kuin vaaleissa joskus, nyt puhutaan siis ihan pienenä lapsena. Silloin muistan itse asiassa, meillä oli tämmöinen sukumökki vielä, jossa
oli sitten muitakin sukulaisia. Ja joskus muistan seuranneeni poliittista keskustelua TV:ssä, kun kokoomus puhui näistä itsensä rahoittavista veronalennuksista. Ja se on ehkä semmoisia ensimmäisiä sisältökeskusteluja, joita muistan, että silloisen tätini kanssa, joka myös taisi olla kokoomuslainen, niin että miksei kaikki puolueet ajattele näin, että tämähän on aivan loogista ja kaikki hyötyy. Ja sitten sitä ei kyllä keksitty, että miten nyt jotkut puolueet ovat näin väärässä, mutta kyllä mulla sitten varsinaisesti semmoinen oma poliittinen ajattelu heräsi ihan sitten omakohtaisten kokemusten kautta, että mun isä asui vielä Brasiliassa ja kävin siellä 14-15-vuotiaana ja olin reilun kuukauden siellä ja näin sitten, mitä on sellainen aidosti kapitalistinen yhteiskunta, jossa ei ole sosiaalisia turvaverkkoja ja tuloerot on valtavan suuria. Ja siis siinä oli sekä tämmöinen sosiaalinen herääminen, mutta sitten myös kyllä ympäristöherääminen, että siellähän oli, ja on tänä päivänä tietysti, mutta silloin jo aivan silmän kantamattomiin näitä eukalyptuspeltoja, jotka on tämmöistä monokulttuuria, että sademetsät hävitetään ja sitten sinne istutetaan sitä eukalyptuspeltoa, jossa ei siis kasva mikään muu eikä elä mikään. Et se on niin silloin sitten kun tulin Suomeen, niin ihan itse sitten löysin vasemmistolaisuuden. Tai itse asiassa ensin menin demarinuoriin, mutta se oli liian oikealla. No, mun itse asiassa siitäkin muistikuvat alkaa olla jo vähän hataria, mutta siitä on jäänyt semmoinen muistikuva, kun asuin siis Porvoossa ja tulin. Porvoossa ei ollut oikein poliittista nuorisotoimintaa varmaan kenelläkään. No ehkä Svenskungdumilla saattoi olla, mutta tulin Helsinkiin demarinuorten kokoukseen ja siellä oli semmoisia muita nuoria miehiä ja poikia pikkutakit päällä miettimässä, että miksi ministeriksi ne haluaa isona. Ja siinä niin kuin omassa maailman tuskassa ja maailman parantamisen innossa, niin se ei ollut pelkästään niin kuin ideologinen asia, vaan myös semmoinen, siinä vaiheessa saattoi olla myös vähän identiteettiasia, että huomasin, että nämä tyypit hakee nyt jotain ihan muuta kuin mitä mä oon hakemassa. Mm. Tämä tuli mieleen, kun Anna Kontula oli myös täällä vieraana, niin hänhän on sanonut olevansa eduskunnan ainoa julkikommunisti. Ja sitten mä rupesin miettimään, että okei, että julkikommunisti, eli siis siellä on ilmeisesti niin kuin kaappikommunisteja ja sitten tämmöinen mieleyhtymä sitä tulee. Nyt jos ruvetaan etsimään niitä kommunisteja, niin kannattaa varmaan etsiä vasemmistoliiton piiristä ennemmin kuin sieltä oikealta, niin oot sä kommunisti mielestäsi? No en, mutta tämä on nyt, että mitä se kenelle tarkoittaa. Mm. Eli siis tässä ymmärryksessä, joka meidän suomalaisessa keskustelussa on, niin on helppo sanoa, että en ole. Mm. Toisaalta, kun katsotaan vaikka Suomen historiaa, meillä on enemmistö kommunistit olleet yksi merkittävä voima tämän maan rakentamisessa. Eli historiallisesti siihen perspektiivin katsottuna, niin voisin sanoa, että kyllä identifioidun. Tai sanotaan, että jos nyt pitäisi valita, niin olen itse asiassa aina sanonut, että historiallisesti samaistun aleniuslaisiin sosialisteihin SKDL:ssä. Tämä on niin kuin mun mielestä tämmöinen identiteettipoliittinen keskustelu, ja jos mä en oikein tiedä, mitä mä siitä saisin hirveästi, niin en ole sitä käynyt, mutta nyt kun kysyt, niin tässä tietysti vastaan. Eli ei siinä minusta sinänsä ole mitään hävettävää, mutta ongelmahan tulee just siinä, että jos oma identiteetti rakentuu jollakin termille, jonka kaikki ymmärtää ainakin omasta mielestä väärin, niin kannattaako silloin käyttää semmoista sanaa? Niin, kai tässä siis totta kai kommunismista heti herää nämä kommunistien sovellukset, joita on todella toteutettu, ja Stalin ja muuta, ja sitten kansanmurhat ja näin. Se on yksi asia, että mitä todellisuudessa on tapahtunut. Sitten me voidaan ajatella kommunismia tämmöisenä ideologisena ihanteena. Eli olisiko sun unelma kuitenkin, jos saisit tästä näin niin kuin sormia napsauttamalla tehdä unelma yhteiskunnan, niin olisiko se tämmöinen kommunistinen utopia kuitenkin, jossa sitten kaikki on tasan ja ei välttämättä kukaan omistakaan mitään, vaan kaikki on yhteisesti omistuksessa ja niin poispäin. Siinähän on se juuri ongelma, niin kuin ajatellaan nyt sitä historiaa, vaikka kun Stalinhan oli antikommunisti, kun kommunismihan on sitä, että valtio kuolettuu ja sitten ollaan tasa-arvoisia. Ja Stalin teki niin kuin päinvastoin ja rakensi tämmöisen sortokoneiston. Ja niin kuin tuossa sanoit, että näitä käytännön sovelluksia, niin itse asiassa ne käytännön sovellukset on ollut kaikki antikommunistisia. Mutta eikö kommunismi mennä
tämmöisen niin kuin vallankumousten kautta. Että sun on pakko väliaikaisesti rakentaa tällaisia niin valtioja esimerkiksi, mutta sitten lopuksi koittaa tämä kommunistinen utopia. No ei välttämättä ole pakko mitään sortokoneistoja rakentaa, vaan, mutta joo, kyllä siis ensin pitää rakentaa sosialismia, josta sitten siirrytään. Tämähän oli tämmöinen, niin kuin, ainakin jossain vaiheessa Marx ajatteli, että se on niin kuin väistämätön kehitys. Että ensin tulee se sosialismi, joka voi olla demokraattista, tai sitten joku on ajatellut, että se voi olla niin kuin pakottavaa, väkivaltaista, mutta eihän se kommunismihan on niin kuin vapausaate. Mutta sitten tosiaan, kun tiedetään, että se kommunismi nähdään niiden niin sanottujen kommunististen valtioiden, joka on niin kuin käsitteenä jo mahdoton kautta, niin tietysti en nyt oikein ymmärrä, että miksi kukaan sitten haluaisi siihen samaistua. Mutta totta kai, jos yhteiskunta on joskus, me olemme kehittäneet tätä demokraattista sosialismia, jota meillä on Pohjois-Euroopassa, kaikissa hyvinvointivaltiossa, tosi paljon meillä on sosialismia, meillä on maksuton peruskoulu, kouluruoka, meillä on kirjastot, meillä on niin kuin paljon sosiaalista. Yle. Niin, no meillä on myös tiedonvälitys, joka on myös demokraattisissa käsissä pieneltä osin, eikä pelkästään rahavallan käsissä, näin sanoakseni. Tietysti nyt tämä on vähän maailma muuttunut. Säkin teet tässä omaa mediaa, johon et sinänsä tarvitse kauheasti pääomia. Kyllä, joo. Jotain tietysti, mutta no niin. Mutta ei mennä vielä niin syvälle. Eli tietysti jos ajatellaan, että tätä kautta ihmiskunta pikkuhiljaa sivistyy, ja sitten lopulta siirtyy semmoiseen tilaan, jossa kaikki on onnellisia, kaikille riittää kaikkea, mitä ne tarvii, niin ei kai sitä nyt kukaan voi vastustaa. Kyse on varmaan siitä, että voidaanko siihen siirtyä pakolla, ja mä en ole ikinä uskonut, että siihen voitaisiin siirtyä pakolla, eikä niin kuin ne kommunistit, joita minä historiassa eniten arvostan, niin ovat aina ajatelleet, että siihen ei voi siirtyä pakolla, vaan siihen siirrytään silloin, kun ihmiset siihen haluaa siirtyä. Niin, mutta no okei, tämä on tietysti, ymmärrän mitä sanot tässä näin, mutta mulle tulee ensimmäisenä tästä mieleen nimenomaan utopia. Se, että totta kai tämmöisen ihannemaailman, mitä en ole itse asiassa ihan varma, pidänkö sitä ihannemaailmana, mutta jos ajatellaan, se on ihannemaailma, niin sellaisen kuvitelman voi rakentaa, mutta onko se missään todellisuudessa realismia? Et uskotko, siis sanotaan näin, että uskotko oikeasti siihen, että et kun täällä on 8 miljardia ihmistä, niin he voisivat joskus jossakin maailman ajassa yhdessä päättää, että okei, hei, ei kukaan, ei omisteta mitään, että kaikki on tälleen yhteisesti tässä vähän niin kuin kylässä tai perheessä, ja sitten vaan elellään kaikki sovussa keskenämme. Niin kai se sitä tarkoittaa, että kukaan ei voi omistaa mitään, vaan sitä, että ne niin kuin keskeiset valtarakenteet, ne tuotantovälineet, tässä mielessä voidaan miettiä, että vaikka Marxia yhä opetetaan kaikkein tärkeimmissä yliopistoissa ja pidetään hyvin relevanttina todella monia hänen ajatuksiaan ja löydöksiään, niin ehkä esimerkiksi tätä digitalisaatiota ja maailmanmuutosta, millaiseksi se nyt on mennyt, niin kukaan ei siihen maailmaankaan tietenkään voinut nähdä. Ja niin kuin puhutaan tuotantovälineistä, niin kuin sanoin, että tässä tehdään nyt mediaan vähän erilaisella budjetilla, mitä 20 vuotta sitten olisi voinut tehdä, ja tavoitetaan paljon ihmisiä potentiaalisesti ohitse kaikki niin kuin valtavien rahamäärien. Toki ei sekään nyt ihan itsestäänselvää ole, että kyllähän rahalla vieläkin saa näkyvyyttä, ja niin kuin ilman rahaa se on aika vaikeaa, mutta ainakaan vetämättä pahasti överiksi. Sehän tässä vähän on ongelma, että överiksi vetämällä kuka tahansa voi saada huomiota, mutta järkevällä toiminnalla se on vaikeampaa. Mutta kuitenkin, niin jos katsotaan sitten, miten nopeasti tämä maailma on muuttunut. Me tiedetään, että mitä enemmän on sosialismia, tasa-arvoa, mitä paremmin ihmiset voi yhteiskunnassa, naiset koulutetaan, niin itse asiassa väestön kasvukin on kääntynyt laskuun oikeastaan kaikissa maissa, jossa hyvinvointia on tarpeeksi. Ja nythän ennusteet on, että globaalistikin väestö alkaa vähentyä. Ja ruokaa varmasti on kaikille riittävästi. Koko aika tuotanto tehostuu vielä tänä päivänäkin. Opitaan kiertotaloutta, että kaikki ei tarvitse olla neitseellistä. Minä pystyn näkemään tulevaisuuden, jossa kaikki voi saada tietokoneen ilman, että maailma tuhoutuu. Ongelmahan, että me ei olla vielä, se kiertotalous on vielä niin kuin lasten kengissä ja muuta, ja ongelma on, että nyt niin kuin tulee vakavia ongelmia, jos kulutusta lisätään. Mutta mä näen, että se on mahdollista kauempana tulevaisuudessa, vaikka mun lasten elinaikana. Niin jos kaikkea on riittävästi,
niin miksei se utopia voisi olla mahdollinen? Ja minkä takia meidän tarvitsee tässä nyt päättää, että onko se vai eikö ole, siirtyvätkö ihmiset vai eivätkö siirry? Eihän se, niin kuin, eikö meidän pitäisi nyt katsoa tätä päivää? Niin, että ihmiset siirtyy, jos haluaa. Niin. No mä sanoisin, että se ei ole mahdollista sen takia, että siellä on esimerkiksi joukossa minä, joka, mä pidän kilpailusta. Mä tykkään siitä, että syntyy ihmisten välille kilpailu, ja sitä kilpailua mitataan tavalla tai toisella, ja varallisuus on ihan hyvä mittari sille. No mutta jos kaikille on riittävästi, niin minkä takia, eikö se voi kilpailla, vaikka mun mielestä sulkapallo on esimerkiksi tosi hyvä tapa kilpailla. Mä tykkään siis kilpailusta. Varmaan johtuu siitä, että pikkuvelinä aina hävisin ja sisuunnuin, ja haluan voittaa, kun menen sinne sulkapallokentälle, niin verenmaku suussa tappelen, taistelen siellä, mutta minkä takia se pitää olla just se, niin kuin, että on materiaa enemmän? No siis toki se ei välttämättä tarvitse olla se, mutta kun sä sanot riittävästi, niin sehän mikä kenellekin on riittävästi, että sitten tulee Jeff Bezos ja sanoo, että ei tämä ole mulle riittävästi, mä haluan enemmän. Tai joku, jos sen on minä, niin tulee joku muu. Tämä on itse asiassa, mä ajattelen näin, että tämä on yhteiskuntaa ja ihmiskuntaa eteenpäin vievä voima. Me voitaisiin tietysti kilpailla pelkästään sulkapallossa, mutta se ei saisi aikaa mitään kovin suuria innovaatioita, näitä hienoja kameroita, mitä täällä nyt edullisesti saa ja niin poispäin. Sen saa aikaan ihmisten välinen kilpailu ja varallisuuden voimakkaampi tavoittelu. Ja sitten tässä tavoittelussa ihmiset keksii kaikenlaista, miten jää enemmän viivan alle. Ja se tehostaa taloutta loppujen lopuksi. No totta kai, niin kun katsotaan, mitä Marxkin puhuu kapitalismista, tai ärsyttää nyt, jos mä rupean puhumaan tässä Marxista, se ei ollut, sä sait mut jekutettua tähän, mutta että totta kai, niin kun, verrattuna sitä edeltäviin talousmalleihin, niin kyllähän se on silloin, kun sitä vaurautta on jaettu tasaisesti. Meillähän oli 1970-luvulle asti, niin se tuottavuuden kasvu ulos mitattiin niin, että suhteellisesti työntekijät sai siitä, siis sotien jälkeen 70-luvun pitkälle Suomessa, pitkälle 80-luvulle ja Yhdysvalloissa aina sieltä niin kuin New Dealista asti, niin se ulos mitattiin myös työntekijöille, eikä vaan pääomalle, niin kuin omistajille. Ja niissä valtioissa, joissa sitä on jaettu tasaisesti, niin myös koko valtakunnan hyvinvointi on noussut. Ja myös rikkaat on rikastunut, kun kulutus lisääntyy. Ja tässä tuli nyt se ongelma, että meillä ei resurssit riitä, niin kuin luonnonresurssit tällä rakenteella. Mutta eihän se sitä tarkoita, jos nyt ajatellaan, sanoit vaikka otit tuossa, että kuka keksii mitäkin, jos ajatellaan jotain Einsteinia, monia maailman nerokkaimpia aivoja, jotka on vieneet tiedettä eteenpäin, niin nehän on hyvin usein olleet sosialisteja. Että eihän se nyt tarkoita, että ihminen päättää olla tyhmä ja keksimättä, jos siitä ei saa niin kuin... Sitä paitsi, kun, kuten todettu, että jos väestömäärä vähenee ja tuotantotehokkuus kasvaa ja me eletään yltäkylläisyydessä, niin minusta pitää olla aika tyhmä ihminen, että siinä tilanteessa vielä haluaa itselleen jotenkin vähän enemmän yltäkylläisyyttä, jotta motivoi itsensä. Mä en tiedä, onko ne sitten enää kauhean hyviä aivoja. No mutta siis Einsteinillakin pitää olla joku, tai hänelläkin oli, se ei varmaan ollut raha joka, tai varallisuus, joka häntä motivoi, mutta tieteellinen prestiisi tai joku, jonkunlaiset palkinnot, insentiivit, jonka perässä. Tietysti voi olla mahdollista, tulee tässä mieleen Grigori Perelman. Tiedätkö, moni ei tiedä, mutta Grigori Perelman on venäläinen matemaatikko, joka ratkaisi yhden tällaisesta 7 matemaattisesta ongelmasta. Ja niistä on luvattu $1,000,000 palkinto kustakin niistä. Tämä Grigori Perelman on niin kavahtaa ihmisiä. Hän on siis erittäin eristäytyvä kaveri, varmaan autisti ja näin poispäin. Ja sitten kun hän ratkaisi tämän ongelman, niin kauhea hulabalo on ollut, että se on ratkaistu, että nyt Grigorille kaikki mahdollinen mammona, mitä löytyy, eli se miljoona. Niin Grigori vetäytyi, että hän pakeni tätä kohua Siperiaan ja vetäytyi sinne lukkojen taakse ja lähetti ainoastaan kirjeen sieltä, että hän ei halua tätä palkintoa, koska hän ei voi olla varma, oliko se hän vai eräs ranskalainen toinen matemaatikko, joka saattoi keksiä ennen häntä tämän saman yhteistyössä ja muuta. Niin häntä ei varmaankaan siis ajanut mikään muu kuin tämmöinen tieteellinen intohimo ja niin kuin ainoastaan matemaattiset ongelmat. Mutta kyllä se on vähemmistössä, että kyllä ihmisiä motivoi monesti muut asiat kuin tämmöiset. Joo, mua itseään jo, siis toki olen kouluttautunut ammattiin, jotta saisin palkkaa ja eläisin sillä ja ajatellut näin, että en mä nyt niin kuin, tai olen ajatellut toteuttavani itse silloin, kun nuorena olen valinnut, mitä haluan tehdä, kun jossain vaiheessa sitten vihdoin päätin,
niin, ja jota ei sitten koskaan olisi tapahtunut sellaisenaan, niin kyllä ajattelin myös, että raha motivoi, että on semmoinen ammatti, mikä on tavallaan kiinnostavaa, joo, mutta toteutan itseäni sitten muilla elämänalueilla. Ja totta kai sillä on merkitystä. Mut sitten päästään just siihen, että kun ajatellaan justiin kuinka tuottavuus vieläkin koko aika nousee, että me ei tarvita niitä ihmisiä sinne tehtaalle käsipareiksi, niin kuin poliitikot sanois, mutta meihän ei kohta tarvita enää juuri lääkäreitä, eikä me, siis kun katsotaan mitä tulevaisuuden tutkijat sanoo, niin todella korkeasti koulutettujakin ammatteja, semmoisia, joissa käytetään päätä, niin tulee katoamaan. Mm. Ainakin niiden määrä tulee rajusti vähenemään. Ja niin sitten, että mitä ihmiskunta tekee? Mm. Niin täytyyhän meidän keksiä muutakin motivaatiota kuin sitä, että jotenkin sen palkkatyön kautta saadaan jotain enemmän. Mm. Mulle tulee mieleen tästä, toi varallisuus on siinä mielessä hyvä, että esimerkiksi mulla ei noin niin kuin varallisuusmielessä ehkä ole hätää. Mä en ole rikas, mitenkään ultimaattisen rikas, mutta sen verran varakas, että mä oon tavallaan niin kuin safetyssä, voisi sanoa ehkä näin. Niin, mutta siitä huolimatta, enkä mä ikinä edes käytä rahaa. Mä oon ihan helvetin pihi, mä en osta koskaan mitään, enkä tuulaa mihinkään. Mutta mua kiinnostaa se peli. Eli ne numerot on selkeitä. Jos mä saan mun varallisuutta kasvatettua, niin se itsessään tuo tyydytystä, kun mä näen, että ne numerot kasvaa. Vaikka mä tarviin niitä mihinkään. Siellä ne vaan kasvaa. Ja itse asiassa mä koko ajan sanon, että no käytä niitä rahoja, tee jotain niillä. Äläkä vaan, mä kuljen vanhoissa verkkareissa ja niin kuin näin. Vähän, tiedätkö Ingvar Kampmari, joka tämä Ikean perustaja, joka ajoi sillä Volvolla, 70-luvun Volvolla, elämänsä loppuun saakka ja lensi turistiluokassa, vaikka oli miljardööri. Niin tämmöinen samanlainen kompleksi, mutta mä luulen, että ollaan Jeff Bezosillakin, okei, hän lentelee avaruuteen tietysti, mutta että se tulee, se on se peli, joka sinne kiehtoo, ei niinkään se rahan saaminen itsessään. Siinä vaiheessa, joo, kun sitä on riittävästi. Niin. Varmaan ja osa toimii noin ja osa toimii ihan päinvastoin, että ihmiset on. Mä siis ymmärrän tota kauhean helposti, että kyllähän mä ostan kaupasta, niin kuin, kun siinä on vierekkään kaksi tuotetta, jotka on samassa tehtaassa tehty, mutta toinen on puolet halvempi, kun se ei ole merkkituote, niin ainahan mä ostan sen halvemman. Tai mä en omista autoa, mutta ajan puolison vanhalla Skodalla. Se riittää ihan hyvin. Joo, mä oon ihan samanlainen. Mä kokeilin kaverin, tästä on nyt jo vuosia aikaa, saksalainen kaveri hankki Tesla, niin mä kokeilin. Ja kyllä mä myönnän, että mä olin silleen, että wow, onpa siistiä, että tämä kiihtyy tälleen. Sitten mä mietin, että no, oli se kerran kaksi siistiä, mutta kiihdyttelisinkö mä tuolla nyt Vantaan kadulla? Toivottavasti en, koska aika huonosti päättyy tässäkin kelissä. Et, niin kuin tavallaan, että lopulta, ehkä mulla tuli lapsesta asti itse asiassa se, että meillä Suomessahan mun mielestä meidän yhteiskunnan hienoin puoli on se, että me ollaan samoissa päiväkodeissa, samoissa kouluissa, ollaan totta kai, onhan meillä eriytymistä tapahtunut, varsinkin jossain Turussa, Helsingissä, niin on hyvin rikkaita, köyhiä asuinalueita ja ihmiset ei enää ehkä näe niin kuin sen luokkarajojen yli, joka on tosi surullista ja varmaan yksi keskeisimpiä meidän niin kuin ongelmien aiheuttajia. Mutta mun lapsuuden Porvoossa kuitenkin, niin siellä oli kaupungin rikkaimmat, jotka ei välttämättä nyt olleet superrikkaita, mutta ja kaupungin köyhimmät oli samalla luokilla ja hyvin erilaisista taustoista. Niin silloin kun näki, että ne kenellä meni parhaiten, niin näki, että itse asiassa osalla meni aika huonosti niin kuin muilla elämän osa-alueilla. Niin ehkä siitä tuli myös semmoinen herääminen, että tämä ei ole sen arvosta. Siis mä en todellakaan tarkoita, että joku raha ei tee onnelliseksi, tai puhumattakaan, että raha tekisi surulliseksi, ei välttämättä. Sä voit olla ihan onnellinen, kun sun pankkitilillä tai sijoitustuotot nousee, mutta et ei se niin kuin, mä en ole koskaan ajatellut, että se olisi niin mun on helppo olla vasemmistolainen, koska mun on vaikea nähdä, miten se voisi olla elämäntarkoitus ainakaan niin kuin isommalle ihmisryhmälle. Joo, mulla on kyllä ihan sama, että mä nautin säästämisestä, mutta tulee paha olo, jos mä tuhlaan rahaa tai ostan, just sanotaan, että tulisi kengät, toista maksaa 100 euroa, toista 500 euroa, mä en ikinä saisi itseäni ostamaan niitä 500 euron kenkiä. Mutta mä pidän siitä se peli, ja tämän pelin takia musta niin kuin voittajia siinä pelissä täytyy palkita. Eli he tekevät jotain sellaista, että he tekevät toisella tavalla asioita kuin jotkut muut. Ja silloin heidän kuuluukin saada siitä palkintoa. Että mä ihan mielelläni myös häviän siinä pelissä.
Ei sitä, että sitten se oli näin, sitten mä hävisin ja that's it. Mutta sehän on ihan ok, eihän siis niin kuin sanottu, että meillä tässä yhteiskunnassa on paljon sosialismia, mutta meillähän on myös paljon markkinaehtoista toimintaa. Mm. Ja tämä niin kuin kombinaatio minusta toimii aika hyvin niin kauan, kun ne markkinat on rajattu niille alueille, mille ne mun mielestä tai demokraattisesti meidän mielestä kuuluu. Eli että esimerkiksi koulutus ei ole markkinahyödyke ja riippuvaista siitä, että mitkä sun lähtökohdat on ja että se tehdään yhdessä yhteisöllisesti eikä osana jotain voiton maksimointipeliä. Ja meidän mielestä sote-palvelut on, kuuluu myös sinne, mutta sitten meillä on se osa-alue, joka on markkinoilla ja silloinhan itse ainakin edustan sitä näkökulmaa, että ne markkinoiden pitää olla mahdollisimman reilut ja kaikki saa toteuttaa itseään ja menestyä, mutta sitten siellä on myös, meillä on verotus, joka on niin kuin hyvinkin kohtuullista, jos ajatellaan vaikka niitä Yhdysvaltain kultaisia vuosia, kun siellä oli suurinta kasvua ja siellä meni kaikilla mittareilla parhaiten, bruttokansantuote kasvoi ja hyvinvointia rakennettiin, niin siellähän oli verotuksen progressio paljon kireämpää kuin Suomessa tänä päivänä, eli ja jotenkin nyt ajatellaan, että se on ollut joku tämmöinen kapitalismin, niin, kuin, niin eihän se itse sielläkin, vaikka kukaan ei ehkä sanonut, jotka toteutti sitä politiikkaa, että minä olen sosialisti, puhumattakaan, että ne on sanonut, että ne on kommunisteja, niin kuin Euroopassa moni, joka toteutti sitä politiikkaa, niin silti sielläkin nähtiin, että tällä politiikalla tulee eniten kokonaishyötyä. Niin, no se niin. Mutta tuohon piti vielä sanoa, ja siellähän nimenomaan on esimerkiksi kaikki nämä, niin kuin, et markkinoiden säätelyllä on turvattu markkinoita Yhdysvalloissa. Se osattiin varmasti parhaiten maailmassa, kilpailulainsäädäntö ja muu. Eli jos joku yritys sai monopoliaseman, niin sitten tylysti pilkottiin se yritys. Et näin Joo. ei voi käydä. Ja tämähän on se ongelma tänä päivänä, että miten sä pilkot sen Facebookin esimerkiksi. No mutta tämä on siis, se on selvä, että markkinoita pitää kontrolloida, koska markkinoiden sisäinen logiikka johtaa yksinvaltiuteen, täydelliseen monopoliin. Jos me ei tehdä mitään koskaan, niin lopulta yksi omistaa kaiken. Tässä on ihan marksilainen tässä. Joo. Ja se on ihan ilman muuta selvää, että sitä pitää kontrolloida joissakin, jotta tätä ei pääse tapahtumaan ja kilpailua säilyy. Mutta aika harvoin siihen kuitenkin joudutaan, että jos katsotaan vaikka markkina-arvoltaan 20 suurinta yritystä tällä hetkellä maailmassa, niin, ja sitten katsotaan 20 suurinta yritystä maailmassa 20 vuotta sitten, ja verrataan näitä keskenään, niin siellä on ainoastaan yksi sama yritys, ja se on Microsoft, joka on pilkottu itse asiassa. Se osoittaa, ja tämä sama logiikka jatkuu, jos me mennään ajassa taaksepäin, eli jättiläiset kaatuu. Siksi, että markkinatalous toimii hyvin pitkälle kuitenkin niin, kun sinne on tehty tiettyjä reunaehtoja, että nämä valtavat monopolitkin pystytään kaatamaan innovatiivisilla ja paremmilla oivalluksilla. No, tähän asti niin kuin kaikkialla muuallakin kuin siellä Jenkeissä niin on tietysti estetty. Se monopolikartelli on estetty. Suomessakin on purettu monia kartelleja. Mm. Eihän tämä niinku pelkästään ole mikään tietenkään Yhdysvaltain innovaatio ja käytössä ollut, mutta ehkä siellä sitä on osattu tehdä paremmin historiallisesti, mutta kyllähän ollaanhan me nyt vähän uudessa tilanteessa. Ja kyllähän tälläkin hetkellä kilpailuviranomaiset ympäri maailmaa estää monia fuusioita, mutta nythän on, jos ajatellaan, mainitsin tuossa Facebookin, niin vähän semmoinen tendenssi, että ne firmat, mahdolliset tulevat kilpailijat ostetaan riittävän aikaisin, jotta kilpailuviranomainen ei ehdi puuttua siihen. Näin, joo, se on totta. Näin tapahtuu, kyllä. Ja ollaanhan me nyt uudessa tilanteessa, että... Mutta on näin tapahtunut muinakin aikakausina eri toimialoilla toki, koska digitalisaatiota silloin on ollut vielä, mutta öljy-yhtiö tai mitä ikinä nyt sitten onkaan ollut, määräävässä markkina-asemassa. Määräävä markkina-asemahan muuten ei sinänsä ole ongelma. Määräävän markkina-aseman väärinkäyttö on ongelma. Ja siinä mielessä, että niin kun Facebook ei tee mitään väärää varsinaisesti. No tästä varmaan moni voisi olla eri mieltä, ja se on tietysti... Varmaan... Kyllä se kaatuu. Facebook kaatuu. Se on niin surkea niiden käyttöliittymät. Siis varmasti tulee parempi.
Joo, mutta ehkä se ongelma, mitä mä nyt itse koen, on niin kuin Facebookia laajempi. Jos palataan nyt vaikka sinne Yhdysvaltoihin, kun mä tässä kehuin sitä niin paljon, se, että onko siellä nyt selvästi joku monopoli, tai edes onko semmoista kartellia, että on sovittu, että just joku hinta on jotain ja ei ole kilpailua, mutta se riittää jo, että niin kuin valta on hyvin keskittynyt muutamiin käsiin. Ja kun katsotaan vaikka Yhdysvaltain presidentinvaaleja, kun se on hyvin presidentinvaltainen maa, niin kyllähän siellä käytännössä samat tahot rahoittaa aina molempien pääpuolueiden kandidaatteja. Sitten on joitain tämmöisiä ideologisia rahoittajia, jotka rahoittaa vain toista. Mutta et eihän siellä niin kuin sellainen ehdokas, joka kyseenalaistaa, niin kuin Bernie Sanders-tyyppinen, niin no, nyt meni aika yllättävänkin hyvin, mutta Bernieillä, mutta toimiiko se demokratia oikeasti, niin se on hyvä kysymys. Mm. Se on sama kuin täällä veikkaus tavallaan. Se, joka yrittää kyseenalaistaa sitä, niin aika nopeasti tulee jyrätyksi. Joo, mutta veikkaushan on meidän kaikkien yhteinen valtionyhtiö. Sehän on niin kuin demokraattisesti päätetty, että me ei haluta, että tulee veroparatiiseista tämmöiset saalistajat. Ja me ollaan päätetty, että eihän veikkaus ole se, niin kuin, joka tätä peliä pyörittää, vaan Suomen kansa, joka haluaa tämän veikkauksen säilyttää. Niin, mutta se johtuu siitä, että kun ensin on rakennettu tämmöinen valtava kompleksi kuin veikkaus, eli se käytännössä laillisesti ryöstää ihmisiltä rahaa ja sen jälkeen jakaa niitä tulonsiirtoina eteenpäin. Tarkoitan tulonsiirtoina sitä, että rahoitetaan järjestöä XYZ ja tiedettä ja ties mitä kaikkea, niin sehän on käytännössä ihmisiltä rahanottamista siten, että siinä välineenä käytetään peliä. Ja sitten sitä rahaa jaetaan edunsaajille. Ja koska edunsaajia on niin paljon, niin sitä demokraattisesti enää kunnolla voi kaataa, koska ei kenelläkään ole intresseissä oikeastaan kaataa, koska on itse edunsaaja. Ja tämähän on sosialismin ongelma nimenomaan, että kun se pääsee riittävän laajalle, niin ei sitä pysty kaatamaan enää, kun kaikki on siellä hillopurkilla. Nyt tehtiin niin iso hyppäys, että jos voi vähän palastella. Mennään ensin tähän veikkaukseen, niin itse olen ollut tässä parlamentaarisessa ryhmässä, joka on kytköksen päätti juuri purkaa, eli jatkossa veikkauksen tuotot ei vaikuta mitenkään siihen, kuinka paljon minnekin rahaa jaetaan, että se on nyt jatkossa sitten osa ihan normaalia budjettiprosessia. Sitähän se de facto on ollut nyt jo useamman vuoden, koska... Mutta eikö valtiolla silti insentiivit anna enemmän veikkaukselta, että tuota enemmän meille? Totta kai se on tulolla. No ei itse asiassa kyllä, kun tästä on jo pitkään puhunut monen puolueen poliitikkojen kanssa, niin on todettu, että siis ihan aidosti nähdään, että halutaan estää se, että Maltalta ja Gibraltarilta tulee firmat, joilla ei ole sitten, niin kuin, ja muualta meille tulee kaikki rahanpesut ja firmat, joilla ei ole mitään syytä olla inhimillinen, estää pelihaittoja ja muuta ja näin. Että se on se niin kuin ensimmäinen asia, että ihan aidosti se pelimonopoli halutaan pitää monopolina sen takia, että voidaan minimoida ne ongelmat yhteiskunnalle. Ja se tarkoittaa sitä, että sitä rahaa ei sieltä... Kyllähän siis tässä oli semmoinen hetki, että veikkauksen tuotot kasvoi kasvamistaan. Siis nyt puhutaan, vanha veikkaushan oli internetissä aivan niin kuin maailman huippufirma. Sehän oli, sitä kadehdittiin ympäri maailmaa. Kuinka, siis vanha veikkaus, nyt puhun siitä, joka rahoitti opetus- ja kulttuuriministeriötä, sitten oli erikseen raha-automaattiyhdistys. Niin kuin Lottoa, kaikkia näitä perinteistä vakioveikkausta, mitä siellä oli niitä aika perinteisiä pelejä, jotka se siirrettiin nettiin ja... Ja se näin. Sitten meillä oli tämä raha-automaattiyhdistyksen puoli, joka on taas näiden peliautomaattien pyörittäjä ollut. Ja sehän on totta, että kyllähän niitä raha-automaatteja lisättiin, koska haluttiin, että... Tai en mä keksi mitään muutakaan syytä kuin se, että tuotot kasvaa. Koska jos niitä raha-automaatteja ei tuolla kauppojen auloissa olisi, niin eihän se nyt automaattisesti tarkoita, että se ihminen menee pelaamaan nettiin. Niin. Mutta kun puhutaan siitä vanhasta veikkauksesta, niin tavallaan kun ne oli siellä netissä myös ne kilpailijat, niin aidosti, siis nyt nämä niin kuin ulkomailta toimivat, mitä suurempi osuus on veikkauksessa, niin sen parempi suomalaisille kaikilla mahdollisilla tavoilla. Jos nyt joku sitten, mä tiedän, että on ammattimaisia pokerin pelaajia, jotka siellä on semmoista, mitä veikkaus ei tarjoa, koska... Ei haluta tarjota semmoista, koska nähdään, että se on vielä ongelmallisempaa. Nehän pelaaminen ne haluaa pelata, ja sehän ei ole laitonta. Ja
so be it, niin kuin se, jos se aina löytyy se keino kiertää kaikkia estoja ja muita. Mutta niin kuin massojen kannalta on hyvä, että sitä pelaamista on kanavoitu Veikkaukseen. Tämän RAY:n automaattien lisääminen oli se, mitä olisi vähän huonosti voinut perustella. Ja sen takia, kun tämä hallitus aloitti, niin silloin heti päätettiin, että nyt pelihaittoja ruvetaan ajamaan alas, joka tarkoittaa pakollista tunnistautumista niihin rahapeleihin ja niiden määrän radikaalia vähentämistä. Itse on ollut koko ajan sitä mieltä, että ne voisi laittaa piiloon, että kukaan ei niin kuin ajaudu niiden pariin, vaan pitää tietoisesti haluta. Mm. Koska silloin se oikeasti on vaihtoehto myös sille nettipelaamiselle, kun sä itse tiedät, että sä haluat niin mennä. No mä kyllä, itse mä sanoisin näin, että mitä silloin merkitystä, tai siis että se on kuluttajan vapaa valinta, että mitä peliä hän pelaa. Että pelaako hän maltalaisen peliyhtiön peliä vai Veikkauksen peliä, että ei kai se ole sille kuluttajalle, tai sanotaan sille peliongelmaiselle, se on ihan saman tekevää, onko hän koukuttunut Veikkauksen peliin vai maltalaiseen peliin. Nyt ainoastaan erona on se, että että sinä koukuttunut tyyppi, nyt me saadaan sun rahat sen sijaan, että maltalainen saisi ne rahat. Kun sä menet pelaa sitä lottoa, joka on se volyymiltaan ylimääräisesti suurin se vanha Veikkauksen peli, niin eihän siihen, siis mäkin olen joskus jo koukuttunut lottoon silleen, että oli pakko laittaa aina kestolotto, koska oli hyvä rivi, että jos se nyt sitten ensi viikolla natsaa ja mä en ole laittanut sitä. Niin sit vaikka et halunnut rahaa. Sitten harvittaa. Joo, eikö tietysti on suuria ajatuksia ollut joskus, että mitä kaikkea hyvää sillä rahalla voisi tehdä. No joo. Niin mutta eihän se ole niinku se, että mä oon laittanut ne 50 senttiä viikossa, niin se ei ole semmoista niinku vaarallista koukuttumista, mikä on siinä, kun sä pelaat esimerkiksi sitä, puhutaanko likkopeleistä, mutta kortillahan niitäkin pelataan, mutta siis siinä niinku nopeatahtisessa pelissä, kun sä ne vetää ihmisen sisäänsä, ja niin se toimii se logiikka netissäkin. Ja sitä voidaan tehdä hyvin erilaisilla tavoilla. Ja monet näistä Veikkauksen niin kuin aktiivisista vastustajista vetoaa siihen, että Veikkauksellakin on ollut tämmöisiä pelejä, ja on vieläkin, niin kuin, jotka koukuttaa enemmän, ja näin varmasti onkin. Ja nyt pitää tehdä kaikki sen eteen, että Veikkaus olisi niin kuin aidosti kaikilla mahdollisilla tavoilla minimoisi pelihaittoja. Mutta eihän siinäkään ole, että nyt mä otan typerän ääriesimerkin, mutta jos Veikkauksen sivut on jatkossa silleen, että sä voit pelata Tetristä, niin silloinhan se ei enää kanavoi ketään sinne Veikkaukseen, vaan sitten ne menee sinne Maltalle. Mutta miksi sitä voi järjestää näin, että antaa ihmisten pelata mitä hyvänsä maltalaisia pelejä he ikinä haluavat, ja valtio minimoi näitä pelihaittoja tarjoamalla näille peliongelmaisille apua? Mutta parempi on, että se pelihaitta ei synny alkujaankaan. No, niin, mutta kun sehän syntyy. No ei se. Siis, se syntyy joko Veikkauksen peliin tai maltalaiseen peliin. Ei, mutta kun ne pelit ei ole samanlaisia. Niin kuin mä sanoin, että lotto nyt oli hyvä esimerkki, että se ei ketään haitallisesti sillä lailla koukuta niin kuin nopeatempoinen semmoinen peli, missä mikä... Ja... Niin, mutta se syntyy Veikkauksen nopeatempoisiin peleihin tai maltalaisiin nopeatempoisiin peleihin. No kyllä ne Veikkauksen... Tässä on nyt siis paljon kaikkia asioita. Mä en tiedä, että tässä tulee Veikkauskeskustelu. Ei mäkään tiedä, niin, mutta se meni sinne. Niin, joo, mutta sanon tämä vielä, niin mennään seuraavaan aiheeseen. Et on muutakin kuin se pelin rakenne. Ja mielestäni ne pelin rakenteet pitää Veikkauksella olla aina kaikista vastuullisemmat, että ne niin kuin ei pidä sitä ihmistä väkisin otteessaan. Mutta sitten totta kai siellä on muutakin. Kaikki ne niin kuin pelin hallintatyökalut, se, että sä pystyt itseään... Niin kuin itse asiassa Veikkauksella, mä en nyt muista niitä tilastoja, kun mä en osannut tähän varautua, kun ne on muuttunut aika paljon, mutta ne, kenellä on Veikkaustili, niin siellä todella iso osa on asettanut itselleen pelirajoja ja koko aika paremmin ja paremmin, ja pienempiä pelirajoja asetetaan, eli sitten siellä on myös ne hallinnan välineet. Mm. No okei, me katsotaan, mehän nähdään se jonkun ajan kuluttua, nyt kun on tullut nämä Veikkauksen, just muun muassa tämä maksimi, se on 2000 euroa muuten kuukaudessa, onko vaan maksimissaan hävitä, että se niin on siis sellainen summa, että niin. Niin, mutta siis kun ihmiset itse asettaa niitä pelirajoja, mutta joo, itse on samaa mieltä, että se 2000 on absurdia, sitä pitäisi alentaa, eikä niin. Se, mutta joka tapauksessa se on varmasti itsestään selvää, että kun aiemmin Veikkaus teki miljardin, ja nyt hallituksen toimilla, nyt ei puhuta koronasta, vaan asioista, jotka on päätetty sitä ennen, niin on päätetty sadoilla miljoonilla pudottaa sitä tuottoa nimenomaan näillä pelihaittojen tai niillä toimilla. Niin onkin, eikö se ole itsestään selvää, että silloin ainakin Veikkauksen aiheuttamat pelihaitat vähenee? Kyllä, kyllä näin pitäisi nyt olla. Jo. Jos käy niin, että samaa tahtia, me tiedetään tutkimuksista, että kaikkein eniten on kuitenkin kasvanut ne ulkomaisiin peliyhtiöt olevat haitat,
Nyt jos ne niin kuin samaan tahtiin kasvaa tai vielä nopeammin. Mitkä ne ulkomaisiin vai? Niin, silloinhan meidän pitää miettiä uudestaan, että miten me entistä enemmän saataisiin kanavoitua sinne Veikkaukselle. Mutta jos pelihaitat vähenee, niin silloinhan tämä on, niin kuin, toimii tämä valittu politiikka. Ja nyt tätä pitää niin kuin valvoa. Niin. No, totta kai, eihän me tiedetä, miten siinä käy. Luulisin kuitenkin, että se ei sinänsä sitä kokonaispelihaitan määrää vähennä, vaan se pysyy samana. Se sitten tapahtuu tavalla tai toisella vaan sen. No, automaattien osalta mä väittäisin kyllä, että kokonaishaitat vähenee. Koska mä siis... No totta kai, jos niitä on vähemmän, niin silloin se vähenee. Niin, kun ne eivät kaikki mene sinne nettiin sitten häviämään sitä samaa rahasummaa. Niin. Osa tietysti saattaa mennä, mutta suuri osa ei mene. Mm. Kyllä mullekin on, muistan Keravalla oli vanha rouva, joka kauppakassien kanssa tuli mun kanssa juttelemaan ja sitten niin kuin sanoi, että hän ei voi niitä kauppakasseja laskea nyt maahan, kun mä yritin jotenkin, että mennään mukavammin tässä, että hänellä on niin kuin polvet tuhoutunut ja koko, kun hän on seissyt siinä peliautomaatin ääressä, hän pyysi, että ne peliautomaatit heti kaikki pois, että kun hänen kaikissa lähikaupoissaan on se automaatti ja hänen päässä naksahtaa, kun hän näkee se, että hän ei voi ohittaa sitä. Niin tämä mummo ainakaan ei mene sinne nettiin pelaamaan. Niin, no joo, se on tietysti totta. Mutta tietysti tulevaisuudessa, kun entistä enemmän ollaan tietysti kaikenikäiset nyt jo osaa pelata netissä, niin tämä ehkä myös osin voi olla mennyt tämä maailma. Mutta tämä on vähän samantyyppinen ongelma tietenkin kuin Alkon kanssa, että Alko on monopoliyhtiö, joka myy ihmisille viinaa, joka aiheuttaa valtavan määrän yhteiskunnallisia ongelmia, henkilökohtaisia tragedioita. En mä tiedä, Suomeen on yksi maailman alkoholisoituneimpia maita varmaankin. Mutta kuitenkin samaan aikaan sen alkoholimonopolin tavoite, oikeutus, tulee siitä, että se vähentää haittoja. Mutta ainut tapa vähentää haittoja on vähentää myyntiä. Mutta samaan aikaan pitää kuitenkin myydä. Siinä on ilmiselvä, sellainen niin ratkaisematon ristiriita koko ajan, joka sitten tämmöisellä ihmeellisellä kaksosajattelulla ohjataan pois, että no mutta kun meillä on täällä tämmöinen lappu, jossa sanotaan, että juo kohtuullisesti. Niin, ja silleen, mutta joo. Tämä on ehkä vähän kaikessa yhteiskunnallisessa toiminnassa, että jos lähdetään hakemaan semmoista niin kuin täydellistä, että joko on tai ei, niin sitten se peli on hävitty. Että niin kauan kuin Alkon koetaan ja tiedetään vähentävän haittoja, niin silloinhan se järjestelmä perustelee itsensä. Niin. Okei, no mutta nyt mennään, mä otan tähän vielä, kun meillähän, sä mainitsit tuossa tuloerot aikaisemmin, ja se oli mulla suunnitelmissakin. Mä annan sen kaksi vaihtoehtoa. Eli tässä on kaksi yhteiskunnallista vaihtoehtoa, joista sitten valitset sen, joka on toinen. Tämä on niin kuin hyvin yksinkertaistettu, ei oikeassa elämässä koskaan voisi toteutua tämmöinen malli, mutta tässä vaan haetaankin logiikkaa siellä taustalla. Eli on, toinen vaihtoehto on se, että yhteiskunnan kaikkein köyhin ihminen tienaa, sanotaan, 1 000 euroa kuukaudessa. Se on se matalin ansio, mitä voi olla. Ja rikkain tienaa 10 000 euroa kuukaudessa. Tämä on vaihteluväli. Toinen vaihtoehto on, että meillä on yhteiskunnan köyhin, joka tienaa 800 euroa kuukaudessa, eli vähemmän kuin se äskeinen, ja rikkaan tienaa 10 miljoonaa euroa kuukaudessa. Kumpi näistä on parempi vaihtoehto? No tämähän on siis täysin järjetön kysymys. Et esimerkiksi puhuin tuloeroista. Eduskunnan oli valtiopäivien avajaiskeskustelu, ja nostin tuloerot puheenvuoron kärkeen. Mm-hmm. Ja juuri siksi, että tuloerot, niitä on tutkittu paljon ja laajasti, tiedetään jo vanhastaan pitkältä ajalta tutkimuksista, että mitä pienemmät tuloerot, niin se korreloi pidempi elinikä ihmisillä, turvallisempaa, vähemmän vankeja, teiniraskauksia. Siis meillä on valtava tutkimusnäyttö, että pienet tuloerot korreloi niin kuin lähes kaiken hyvän kanssa. Se on uskomatonta. Syy, minkä takia mä nostin sen tässä, oli kun The Economist, joka nyt ei ole mikään kauhean sosialistinen lehti, niin oli useita, valtava tutkimusnäyttö, useita tämmöisiä koostetutkimuksia, niitä pelannut, ja kaikki päätyi samaan sekä Amerikassa, Euroopassa, Aasiassa, rikkaiden maiden keskenvertailussa, köyhien maiden keskenvertailussa, osavaltioiden välillä. Mitä pienempi tuloero, sen vähemmän koronakuolemia. Eli se pienet tuloerot niin laajasti hyödyttää yhteiskunnassa tämmöisiäkin asioihin, mitä ei tule ajatelleeksi. Että niin kuin Yhdysvaltain sisällä vaikkapa tämä toimi niin, että ne tasa-arvoisemmat
niin osavaltiot menesty paremmin koronassa. No, niin, mutta siellä on niin paljon muita selittäviä tekijöitä, että on mahdoton sanoa, että tämä, siellä voi olla korrelaatio, mutta se ei tarkoita kausaatiota. Mutta tämä on siis koko maailmassa. Joo. Ja mihin se perustuu, niin totta kai sitten ruvetaan katsomaan niitä syitä. Mm. Jossain se voi perustua enemmän siihen, että jos on vaikka yksityiset terveyspalvelut, niin totta kai silloin, kun on pienet tuloerot, niin kaikilla on varaa ostaa niitä. Jos on tosi isot tuloerot, niin sitten osa ei saa niitä terveyspalveluita, ne kuolee pois. Mm-hmm. Okei. Mutta sitten siellä on maita, jossa kaikki saa. Ja yleensä ne maat kyllä, jossa kaikki saa tasa-arvoista terveyspalveluita, niin on kyllä niitä samoja, missä on pienet tuloerot. Mutta se on taas niinku osa sitä kokonaispakettia. Ja et, mikä oli ihan uskomatonta, niin tuloerojen vaikutus oli isompi kuin koronan rajoitustoimien, tai kun Suomessa on sanottu, että me asutaan niin harvaa ja muutenkin pidetään etäisyyttä, niin ei silläkään ollut niin paljon merkitystä kuin tuloeroilla. Niin, mutta kaikkein eniten koronakuolemia selittävä tekijä, mä tiedän tämän siksi, että täällä oli eilen haastateltavana WHO:n epidemiologi Jussi Sane, niin Yhdysvalloissa eniten näistä muuttuista koronakuolemia selittää ylipaino. Eli silloin ylipainolla ja korona sillä vakavalla tautimuodolla on aivan hirveän suuri yhteys. Mutta tiesitkö, että mitä ehkä näillä matalan tuloeron tyypeillä ne ei pääse lihomaan, koska ne on niin köyhiä, niin ne on rahaa ostaa kunnolla ruokaa, sen takia ne selviää koronasta paremmin. No, tässä voi olla erilaisia, niin kuin tiedetään, että Yhdysvalloissa niin köyhäthän siellä yleensä on ylipainoisia. No eikö se näin päin? Joo, ja sitten taas tietysti jossain maailman köyhimmissä maissa, niin taas köyhät on alipainoisia ja kuolee sen takia. Eli tässä voi olla erilaisia selittäjiä, mutta kaikkialla maailmassa kuitenkin näiden tutkimusten mukaan, niin se on siis The Economistissa ollut tuossa alkusyksystä. Että no mä lukasin sen, niin, mutta joka tapauksessa. No mä myönnän, että tämä kysymys on totta kai hölmö, mutta niin, vaan sillä sitä tietysti tätä tuloero, ei, siis ehkä se oikea kysymys on siis se, että minne sun mielestä sen pitää asettua. Eli onko ideaali, jos otetaan Gini-kertoimella, että oliko se nyt meneekö näin Gini-kertoimessa, että yksi tarkoittaa sitä, että yksi omistaa kaiken, vaikka se 100, ja 0 on se, että ei ole mitään tuloeroja, eli kommunismi, niin missä se siellä on? No jos me katsotaan globaalisti tilastoja, niin ne onnellisimmat maat erilaisissa vertailussa on yleensä Pohjoismaita, missä se on Suomen tasoa. Onhan joitain maita, missä on niin kuin rikkaampia, köyhempiä maita, missä on vielä parempi tilanne kuin Suomessa, mutta kyllähän Suomi on siellä aivan niin kuin pienimpien tuloerojen maita vieläkin, vaikka meillähän silloin 90-luvulla tapahtui semmoinen raju eriarvostuminen, mutta sitten sen jälkeen se on pysäytetty, eli meidän tuloerot on pysynyt Gini-kertoimella mitattuna suurin piirtein samalla tasolla. Mm. Mutta nythän Gini-kertoimessakin on paljon ongelmia. Nostan nyt ehkä sen ilmiselvimmän esiin, eli kun meidän varallisuuserot nousee nyt tällä hetkellä aivan valtavasti. Ja ennen näiden kahden välillä oli ehkä enemmän korrelaatiota, ainakin meillä, missä verotus on ollut kohdallaan. Mutta tällä hetkellä ne kaikkein rikkaimmat on laittaneet rahansa, ne pääomatulot kasvaa siellä vakuutuskuorissa, holding-yhtiöissä. Meillä Suomessa on tämä kummallinen osinkoverojärjestelmä, niin kuin paljon keinoja, jossa käytännössä ennen ne olisi laskettu tuloiksi, josta maksettaisiin veroja. Tällä hetkellä ne on niin kuin piilossa, ne ei näy tuloina ja ihmiset rikastuu hirveällä vauhdilla, mutta se ei näy Gini-kertoimessa millään lailla. Eli se eriarvoisuus Suomessa tällä hetkellä ei kasva niin, että jotkut absoluuttisesti köyhtyis, vaan silleen, että ne ketkä eniten rikastuu, niin se ei näy missään, koska ne ei maksa siitä veroja ja se ei näy tulona. Mutta paitsi silloin, kun ne realisoi sen omaisuuden ulos, silloin siitä maksetaan veroa. Että ainoastaan se pystyy pyörimään siellä kuoren sisällä verottomasti, mutta sillä ei ole mitään merkitystä, koska viime hetkessä, kun se otetaan ulos, niin maksetaan sama vero. No ensinnäkin sillä on merkitystä siinä mielessä, että kun tämä korkoa korolle ilmiö ja aiemmin siitä on maksettu vero joka vuosi. Hmm. Että se on tasannut siinä niin kuin lennossa. Mutta sitten siinä on myös se, että niin kauan kuin meillä ei muiden länsimaiden tavoin ole esimerkiksi tätä exit-veroa, josta mä oon varmaan eniten eduskunnassa puhunut, niin kauan meillä sä voit kerryttää sitä rahaa vaikka 30 vuotta, sitten sä siirrät kirjat muualle. Ja nyt niin kuin Yhdysvalloissa, kaikissa sivistysmaissa, siinä vaiheessa kun sä siirrät ne kirjat, niin tasataan tilit, mutta Suomessa käykin niin, että se jää kokonaan verottamatta. Mutta tämä on kuitenkin kokonaispotin kannalta kohtuullisen minimaalinen. Eihän sitä kukaan, siis hyvin pieni osa ihmistä tekee näin. No me ei itse asiassa tiedetä edes kuinka paljon siellä on rahaa. Me tiedetään, että ne on valtavia ja ne kasvaa koko aika. Eli tämä on myös niinku itseään toteuttava.
Mutta varallisuudessa on semmoinen ero tuloihin, että varallisuuteen vaikuttaa säästeliäisyys. Eli sä et voi tuloja kasvattaa olemalla säästeliäs, mutta sä voit varallisuutta kasvattaa olemalla säästeliäs. Ja tällä tavalla se mekanismi ei ole ihan sama kuin tuloissa, että vaikka sulla olisi pienet tulot, sä voit silti sen kun vaan menet sinne holding-yhtiöihin. Siitä vaan, eihän kukaan estä sitä, oli tulot mitkä hyvänsä. No ensinnäkin vakuutuskuoriin se vaatii aika paljon pääomaa, että se kannattaa mitenkä tehdä taloudellisesti. Ja sitten mitä tulee johonkin holding-yhtiöihin, niin siellähän nimenomaan se verohyöty tulee siitä, että se nettovarallisuus on sitten iso. Kyllä tämä on hyvin varakkaita ihmisiä ja perijöitä varten tehty tämä järjestelmä. Mm. Mutta sitten mä olin tulossa siihen, että mikä se tietysti se suurempi ongelma eriarvoisuudessa, eihän se, niin kuin se on, totta kai ne rajusti kasvavat tulot yläpäässä lisää tuloeroja ja ainahan köyhyys on suhteellista, mutta sitten katsotaan, mitä se eriarvoisuus on. Meillä on siis, jos katsotaan tilastoja, niin sama porukka, joka syrjäytettiin silloin 90-luvulla töistä, heidän lapsiaan, lapsen lapsia jo alkaa olla, että niin kuin useammassa polvessa on se näköalattomuus ja semmoinen, että ei niin kuin koeta oikein oleva osa tätä yhteiskuntaa. Ei nähdä, että voitaisiin, niin tuossa kauan sitten puhuit, kun me aloitettiin, niin siitä, että jokaisen pitäisi niin kuin yrittää parempaa kasvattaa sitä, niin siellä ei ole mitään näkymää semmoisesta. Mm. Ja sehän on tosi surullista, että meillä se eriarvoisuus on semmoista, että sanotaan, että jos meidän sosiaaliturva jotenkin pitää huolta, että ne ihmiset ei kuole nälkään, näin on. Mm. Mutta ei meidän sosiaaliturva myöskään kannusta mihinkään, ja kun meidän koulutusjärjestelmä on alkanut sitä... Sosiaaliturva kannustaa olemaan tekemättä töitä monissa tapauksissa. No itse asiassa, kun jos me ajateltaisiin, että ihminen olisi just semmoinen homo economicus, joka pyrkisi aina niin kuin niitä numeropelejä ja pyrkisi aina kasvattamaan sitä materiaa, niin itse asiassa eihän meillä tuloloukkuja ole. Suomessa lähes aina niin kuin siinä mielessä kannattaisi tehdä töitä. Siis meillä on, ne ongelmat on siinä, että ei ehkä aina kannata ottaa vastaan jotain epävarmaa työtä, että se on riski ja se pitäisi poistaa tästä meidän järjestelmästä. Mutta kyllähän meillä niin kuin tuloloukkuja sillä lailla ole, että kyllä aina kannattaa tienata enemmän. Mutta se työpanos, jonka joudut näkemään sen yhden euron lisäksi, saattaa tuntua kohtuuttoman suuret. Käytännössähän se niin sanottu palkka, jonka saat tämän sosiaaliturvan päälle, on niin minimaalinen, että se olisi kaiken työlainsäädännön vastaista esimerkiksi yrittäjältä tarjota niin huonoa palkkaa. No siinä tietysti on meillä semmoinen ongelma, että meillähän ei pienistä tuloista nykyään makseta juurikaan veroja. Jos sä tienaat vaikka 1500 kuussa, niin sun veroprosenttihan on ihan olematon. Mm. Eli kyllä se silloin sulle jää paljon enemmän käteen kuin sosiaaliturvalla. Paitsi siellä on se yksi poikkeus, eli jos sä oot vaikka yksinhuoltaja ja sulla on paljon lapsia, niin silloin voi tulla tilanteita, että ei tavallaan kannattaisi mennä töihin. Se on se ainoa niin kuin oikeastaan poikkeus. Ja näihinhän iltapäivälehdet on huomannut tarttua, että joku saa valtavasti rahaa, eikä kerrota, että itse asiassa ne on ne 8 lasta, jotka saa sitä rahaa. Eihän se yksi ihminen omaan elämiseensä sitä sosiaaliturvaa silloin saa. Sillä pitää olla sen kokoinen asunto, että ne lapset mahtuu sinne sisään ja pitää olla rahaa, ruokaa ja niin poispäin. Ja kyllä ihmiset, niin kuin nekin ihmiset, jotka silloin 90-luvulla syrjäytettiin sit työstä, niin nehän halusi tehdä töitä. Mutta sitten heiltä vietiin mahdollisuus tehdä töitä huonolla talouspolitiikalla. Ja sitten kun se tarpeeksi kauan kestää se työttömyys, niin sieltä on tosi vaikea palata työelämään. Ja sitten tosiaan, kun jos se elinpiiri on semmoinen, että ei ole sit niitä näköaloja, niin tavallaan se ei oikeasti ole semmoinen niin kuin ongelma, joka ratkaistaan ajattelemalla, että ne ihmiset niin kuin taloudellisesti kannustetaan johonkin. Vaan kyllä ne ihmiset pitää niin kuin auttaa sinne työelämään ja yhteiskunnan jäseniksi, esimerkiksi palkkatukia muilla järjestelmillä, paremmin toimivalla koulutuksella. Ei ne niin kuin kepillä, kun ei ne ihmiset ajattele niin kuin kilpailuhenkisesti, että nyt pitää maksimoida rahat, niin kuin sä ajattelit. Mutta se ei tarkoita sitä, vaan se tarkoittaa sitä, että kun sä ajaudut tilanteeseen, jossa huomaat, että on välttämätöntä toimia. Et minä en saakaan nyt rahaa sieltä luukulta, miltä tähän saakka,
niin silloin syntyy tilanne, että jotain on tehtävä. Mm. Ihminen toimii siinä tilanteessa jotenkin. Mä tiedän tämän itse, koska mä oon ollut aikoinaan roudannut kamaa panttilainaamoon, kun ei ollut rahaa mihinkään. Niin mä keksin vaikka mitä keinoja. Suomessa. No niin. Keksin vaikka mitä keinoja siihen, että mä sukkuloin siinä varattomuudessa ja köyhyydessä. Siis aktivoiduin. Mutta jos mä en olisi tarvinnut, niin en mä olisi aktivoitunut. Mä olisin vaan edelleen. Sä olit Suomessa. Miksi sun piti aktivoitua? Siksi, että mä olin tuhlannut siis omaa hölmöyttäni, käyttänyt kaikki ne rahat, mitä olin saanut. Mähän olin höylännyt luottokortit ties mihin ja muuta. Mutta siis tarkoitan vain, että meidän järjestelmä ei passivoinut sua, vaan aktivoisut. Niin siksi, että mä olin hölmöillyt niin pitkälle itseni, että siis, mutta jos mä en olisi tehnyt näitä typeryyksiä, niin kyllähän sosiaaliturva olisi riittänyt siinä tilanteessa. Mutta onhan meillä siis, meillähän on käynyt niin, että siitä viimesijaisesta sosiaaliturvasta toimeentulotuesta on tullut valitettavasti pääasiallinen niin kuin valtavalle joukolle. Ja silloinhan se raha tulee ihan sama hölmöille, että sä vaan mitä sä oot tehnyt, sähän saat sen viimesijaisen. Meillähän ei ketään jätetä kuoleman nälkää. Eli ei se oikeastaan niin kuin... Niin, mutta tietysti siinä oli, en mä nyt tarkasti muista, mutta kuitenkin se, että mä halusin varmaankin kasvattaa vähän elintasoa, niin myös se oli niin. Se on niin kuin pienin mahdollinen, vaan halusin kohti parempaa. Että en mä silloin mitenkään kilpailu, että kumpa mä saisin nyt numeroita pankkitilille, vaan ainoastaan, että no kumpa mulla nyt olisi, kun mä pääsin sen kerran viikossa ravintolaan syömään, niin sitten tämmöiset tekijät ohjasi mua toimimaan. Mutta hei, nyt mä kysyn vielä yhden, niin tämä on ikään kuin tämmöinen, vähän taas tämmöinen filosofisempi juttu, koska mä en ole päättäjä poliitikko. Mutta mä olen joskus leikitellyt semmoisella ajatuksella, että jos mä olisin, ja nyt kun itse niin kun kannatan niin kun matalaa veroastetta, mutta ymmärrän hyvin, että täytyy verottaa. Ei mikään valtio tietenkään toimi verottamatta, ja sitten ei myöskään voi ajatella niin, että okei, antaa ihmisten vaan niin kun nähdä nälkää ja kuolla, ja vaan parhaimmat selviää ja niin poispäin, vaan on luonnollista, että pitää verottaa. Jos mä ajattelin, että mä olisin tässä päättävässä asemassa, niin mun automaattinen ajatus oli se, että mä verotan niin vähän kuin mahdollista, koska mun mielestä on erittäin epäreilua ja väärin mennä ottamaan toisten ihmisten työstä. Mulle tuli tämä mieleen esimerkiksi tässä, kun Volt myytiin 7 miljardilla, niin nyt se on vähän laskennallista, että paljonko sieltä, koska se ei ole realisoitunut se raha, mutta silloin oli niin kuin ajatuksena, että 600 miljoonaa tulee verotuottoa Suomeen. Ja täällä hurratti Annika Saarikkokin, että jee, raha 600 miljoonaa. Ja mun ajatus oli, että ei jumalauta, että niiltä ihmisiltä otetaan 600 miljoonaa, jotka on ottanut kaiken sen riskin, uhrannut mielettömät määrät työtunteja, palkannut valtavan määrän ihmisiä ja kaiken sen tehnyt periaatteessa yksin nollasta. Niin nyt tulee muut ja sanot, että nyt tänne antaa 600 miljoonaa. Mä ymmärrän, että se on kenties tehtävä, mutta mulle tulisi paha olo siitä. Nyt mä kysyn, tuleeko sulle paha olo siitä, että sä otat muiden ihmisten työstä? No en tiedä, kannattaako mennä tuohon Volttiin, mutta saa nähdä nyt, tuleeko sieltä ja kuinka monta euroa. Että tää oli, ja muakin vähän nolotti tämä juhliminen monestakin syystä, mutta ja siitä, että ketkä sen työn on tehnyt Voltin eteen, niin sitäkin voi olla. Että siellä on ollut aika paljon ihmisiä tekemässä töitä, joille ei ole jäänyt montaakaan euroa. Euroakaan ei ole jäänyt eläkettä ainakaan, ja jotka on, mutta se on toinen. Ei mennä siihen ehkä, kun tämä on tämmöinen sivupolku. Kun katsoo näitä suomalaisia oikeita menestystarinoita, Supercellia, monia muita, olen suurella tyytyväisyydellä lukenut tämän Varustelekan omistajan, yrittäjän kommentteja siitä, kuinka itse asiassa tämä meidän yhteiskuntasopimus on mahdollistanut heidän rikastumisensa. Eli se, että heidät on koulutettu ja koko, mutta kyllähän tämä yhteiskuntasopimus, he ovat monet perustelleet tosi upeasti just sillä, että he ovat saaneet yhteiskunnalta ja he antaa takaisin, ja tämä on. Ei anna, vaan heitä otetaan. No, se on tavallaan osa sitä diiliä tässä kokonaisyhteiskuntasopimuksessa. Mutta sitten niin syvälle niissä keskusteluissa ei yleensä mennä. Mutta onhan tämä yhteiskuntasopimus myös se, että jos mennään niinku aivan sinne filosofiselle juurelle, että kun se ensimmäinen ihminen on aidannut sen jonkun alueen, että tämä on minun, niin kuka sen luvan antoi? Ja jossain vaiheessa yhteiset on päättänyt, että okei, että sä saat ton,
Mutta jollain ehdoilla, no itsehän ei mennyt niin, sehän meni niin, että joku sanoi, että mä oon kuningas ja voitte häntä vastustaa, mutta sen jälkeen teille päätä. Eli tämähän on niin kuin alun perin jaettu täysin epäreilusti vahvemman oikeudella tai kierroimman oikeudella, ihan sama. Ja sen jälkeen tuli ensimmäinen vasemmisto ja Ranskan vallankumous ja sitten päätettiin, että nyt niin kuin kaikki tämmöiset syntyperäiset eri oikeudet otetaan pois. No sitten tuli teollinen vallankumous ja huomattiin, että yhtäkkiä ne, ketkä omistaa ne tuotantovälineet, kenellä on rahaa, yleensä se on no, syystä tai toisesta, niin että niillä oli se valta. Ja sitten todettiin, että no hei, me tehdään kaikki työt ja te keräätte kaikki. Ja sitten tehtiin taas semmoinen sopimus, että jaetaan tasaisesti. Ja niin kuin, en tiedä, olikohan se nyt niin, että Fordi sen sanoi vai ei, mutta hänhän, ainakin hänen suuhunsa on laitettu tämmöinen, että jokaisella Fordin työntekijällä pitää olla mahdollisuus ostaa se auto. Koska jos niillä työntekijöillä käy varaa ostaa niitä autoja, niin kuka niitä ostaa? Niin kuin, siitä syntyi tämä niin kuin teollinen vallankumous osin siitä, että myös työntekijät sai oman osuutensa ja koko yhteiskunta. Ja sitten niin kuin mennään siihen, että kaikki tämä on vain yhtä suurta sopimusta. Kaikki se rahahan on valtion liikkeelle laskemaan. Se valtion verotuloilla varustetaan armeija ja poliisi, joka suojelee sitä, joka omistaa sen tehtaan että jos ilman sitä valtiota, niin ei olisi volttia eikä olisi mitään muutakaan. Että tavallaan sitten kun mennään tosi syvälle, niin ei meillä ole mitään muuta kuin jonkinlainen oikeudenmukaisuuden käsite ja sen varaan rakennettu järjestelmä, joka ei varmasti koskaan tulemaan täydellinen, paitsi siinä ehkä tulevaisessa utopiassa, kun kaikki on riittävästi eikä tarvitse niinku ketään rajoittaa tai muuta. Mutta loppuviimeksi, niin kyllä mä ainakin niin pragmaattinen, että mä katson sitä niin kuin utilitaristisesti, miten saadaan mahdollisimman suuri hyöty mahdollisimman monelle, mutta myös, että se on niin kuin kaikki voi, aina joku kokee varmasti, että se ei ole oikeudenmukaista, mutta kun sitten itse, nyt mä palaan sinne Brasiliaan, miten musta tuli vasemmistolainen, niin mä olen 100% varma, että tämä on oikeudenmukaisempi malli. Okei. Jussi Saro, kiitos vierailusta. Se oli ihan hyvä lopetus. Kiitoksia ja ensi kerralla uudestaan. Joo, mielellään. Kiitos.